Moro! Tällä kertaa vähän lyhyempi video ja aika tällainen pieni projekti mulla edessä. Kävin hakemaan Klasulta 1000-wattisen inverterin saadaan vaunusta verkkovirtaa läppäreihin sun muihin vehkeisiin, jos tarvii latailla. Meidän vaunu on tosiaan sellaisessa paikkaa, että meillä ei ole mitään muuta kuin aurinkoenergiaa käytössä ja 100 amperituntinen akku, mitä ladataan parilla tuollaisella 50 wattin aurinkopaneeleilla. Ensimmäisenä niin täytyy akun viereen katsoa, että siellä on sopiva paikka. Ja sitten kytkee johon takkuu. Ennen kuin mä itse asiassa laitan johon takkuun, mä laitan ruuveilla kiinni tämän lattiaa, ettei tää lähde liikenteeseen, jos vaikka lähdetään vaunulla reissuun tai jotain vastaavaa, niin että tää pysyy paikallaan ja niin poispäin. Ruvetaan hommiin. Mä purran tästä ensin vähän pöytää pois ja otan nämä tyynyt tästä istumaryhmästä pois, kun akku on tässä mun takapuolen alla. Niin sitten päästään katsoa tällainenkin yksinkertainen homma kuin inverterin asennus. Pieni vaunu, niin silloin vasta ymmärtää, että miten arvokasta tilaa on, kun yhden istumaryhmän patjat täyttää koko sängyn. Ei paljon piilopaikkaa, kun vessa on tuossa sängyn vieressä. No niin, akku on täällä. Näköjään laturit täällä valmiina ja tupakansytytin adapteri täällä myös. Voin nyt jättää toistaiseksi pois. Näköjään mun boomboxin laturi, kun siinä on toi tupakasytytin pää. No ei se mitään. Täällähän on hyvin tilaa. Sen mä teen tulevaisuudessa, että mä siirrän akun tästä takaa niin tuohon keskemmäksi ton etumaisen penkkiryhmän alle ja lisään toisen akun. Sen takia, koska ajossa, jos sulla on paljon massaa kaukana akselista, niin se on herkkä lähteä heijaamaan. Ja sitten täytyy vaan muistaa keulasta siirtää kans keskemmäksi painoa saman verran, kun mä siirrän täältä takaa akselille päin, koska muuten tulee akun verran lisää painoa tonne vetokuulolle. Tää ei pysy itsestään ylhäällä. Itse asiassa mulla on tohon idea, millä se pysyy itsestään ylhäällä. On. Homma hoidettu. Ei ihan riitä tuonne kaappiin asti kaapeli. Kun se on oikein fiksu, niin kävis hakea tällaisen lämmityslaitteen läpivientimuovin tuolta vaunufirmasta. Ja laittaa sen tähän näin toiselle puolelle, mistä voisi sitten viedä töpselit läpi tuonne inverterille. Tuolla se nyt on. Mä mietin, että olisiko toi hyvä kohta. Kauheasti paljon edemmäksi mä sitä saa. Ja sit taas mä viittin laittaa sitä ihan kiinni tohon puuhun. Puuhun, jos toi lämpee, siinä on noin tuulettimet ja ilmankierto pitää olla hyvä. Toi on varmaan aika hyvä paikka. Mä vetän ruuveilla kiinni sen tohon. Sit päästään vaikka kokeileekin. Vaunussa aina hyvä olla kaikki pikku ruuveet siltä varalta, että jotain irtoaa tai kun näitä jää aina sieltä sun täältä ylimääräiseksi, niin aina jos jostain tippuu ruuvi tai jotain, niin eikä sitä löydä, niin voi olla varalla vähän ruuveja. Mä nyt kahden vaiheella kumminkaan mä sen haluun tonne. Itse asiassa mä käännän sen jo toistaispäin, koska silloin mä saan lämmön, no tuulettimista tulevan lämmön mennä tonne ylös tonne ikkunalle. Sijoitan sen tuohon keskelle. Ei ihan yllä reiästä tökkäämään nappia. Mut
mutta ei voi lähemmäksikään laittaa, kun sitten mua töpseli laittaa paikalle. No niin, nyt on ruuvit siellä. Seuraavaksi asennetaan johdot. Ja myös totesin, että kun se joutuu laittaa sen verran pitkälle tonne sisälle, ettei ihan yllätä tuolta reiästä tökkää on-off-nappia, mutta ehkä se on parempi, että sitä ei pääse tökkäämään. Ja nyt kun on ruuvit paikallaan, niin mä laitan kytkenä akukaapelit ja sitten päästään kokeilemaan, mitä käy. Toi on nyt vaunun sähkö. Ja tää on nyt tää kapistus, minkä mä jätän tällä kertaa pois. Nyt on inverteri asennettu, johdot kytketty ja noi kannattaa aina oikeasti, kun asentaa jotain tällaista vaunua tai johonkin, niin aina ruuvaa kiinni, koska tästä tämä mötikkä on aika iso ammus, jos käy jotain, että joutuu äkkiä pysähtyä tai törmää johonkin, niin toi menee kuule vaunusta läpi niin, että lätisee, jos ei niitä laita kunnolla kiinni. Siinä ne nyt on. Läppäri lataa. Palaa oranssi valo tuolla. Nyt on virtaa ja ikoni näyttää, että ollaan töpselissä. Aika hyvä. Nyt pystyy vaikka pelaamaan, jos haluaa. Ainoa mikä tässä nyt on huono, että vähän suhisee päällä ollessaan, mutta harvemmin sitä nukkuu ja käyttää 230 volttisia laitteita samaan aikaan. No, mä rupeen laittaa kamoja paikoilleen ja sit se olikin tältä erää tässä. Vähän käsi heiluu, kun punnertanut koko päivän, mutta ei se mitään. Jatketaan seuraavalla kerralla.